Moi kaikille, Salla täällä, eli Saltsu. Ja nyt alkaa sarja. Mä lopetin en aiemmin Minecraft till Let's Play, koska mä eksyin. Ja mä en ollut mihinkään pistänyt ylös koordinaatteja, peissin koordinaatteja. Ja mä aloin turhautumaan, kun mä en löytänyt peissiä, joten me aloitetaan uusi Let's Play sitten. Tietyillä rajoituksilla. Pelataan vaikealla tasolla. Ja rajoitukset, mitä mä laitan itselle, on, että niin, mä saan muokata tai tasoittaa enkä muokata maastoa. Jos muokattavana on enemmän kuin 10 blokkia. Ja eli mä en saa tasoittaa. Esimerkiksi tästä kokonaan. Ei saattaa soittaa, koska tässä on enemmän kuin 10 blokkia. Ja sitten mä en saa tappaa eläimiä. Huvikseen enkä ruuan takia. Vaan mun pitää saada lihaa toisella lailla. Ja sitten mitäs muuta? Rastaan siinä ne olikin. Eli mä saan muokata. Niin ja sitten timantit mun pitää löytää. Joko arkusta tai luolista. Mä saan etsiä timantteja, niin kuin yleensä mä etin, että kaivan tiettyyn kerrokseen ja sieltä alan etsimään. Ei. Pitää tosiaan arkusta tai luolista löytää timantteja. Jaa, mitäs muuta? No, normaali, että mä yritän ensimmäinen sen yön selvitä ilman nukkumatta. Nyt hakataan tää puuta ja tehdään nuo perinteiset työkalut. Lihakkua, kirvestä ja lapioa. Miakkaa mä en tee ikinä puusta, koska se on aivan yhden kanssa. Eli silleen puumiakka ei tee yhtikäs mitään. Joo. Tällä videolla olisi sitten tavoittanut löytää joku ensimmäinen paikka, mikä tehtäisiin ensimmäinen peissi. Joo. Tästä nyt crafting table noin. Sitten tuosta tehdään muutamat tikut samalla ja mä oon ehkä tekemässä tai jonain vaiheessa varmaan teen pleikkarilla pystys 4 niin Minecraftia. Mä oon jo aloittanut sitä maailmaa, mutta varmaan ehkä julkaisemaan jossain vaiheessa, koska mä ajattelin, että niin olisin plekkari 4:lla kataa pelailemaan toisten kanssa. Ja katsotaan nyt, mitä mä niinku tästä me saataisiin viljely tänne. Kun ei saada muokata maastoa, niin me saatais tähän viljelyt. Tai sitten voitais saada tännekin. Tätä tuosta muutamat sokeriruokot. Tästä. Noin. Tuossa saatais kiveä tuosta. Mutta noin. No voitais oikeastaan tuossa mehiläispesäkin. Me voitais tänne tehdä se ensimmäinen peissi. Tuota tuolla tummaa tammea ja mä tykkään jotenkin tummasta tammesta rakentaa talon. Jotenkin en mä tiedä mikä siinä on, mutta tykkään tummasta tammesta. Tässä tuossa olisi hyvin ja tuossa olisi hyvin, että saatais tuohon niinku
Voitaisiin laittaa tähän. Rakentaa. Pi. Tai. Mutta noin. Joo. Joo, joo. Mitäs siellä te tehtäisiin tänne? Pitäisi saada hiekkaakin jotenkin, että saataisiin lasia, mutta... No. Joo, me voitaisiin tähän. Tiedä. Tai. Täällä luola. Ei oo. Mä olisin sanonut mahtavaa, se olisi ollut. Tämä on muuten luolakin. Tää menee hyvin. Pikemminkin. Tosi mahtavasti, Pi. Joo. Sano tästä heti hiiltä ja kivihiiltä ja cobblestonea ja... Vauva hyvä paikka. Tähän tehdä peissi. Joo. On mahtavaa. Saadaan niinku... Kivityö kaluttia. Tästä vähän tutkimaan noita luolaakin. Sitten myöhemmin, mutta nyt ei lähdetä nää puutyökaluilla ollenkaan. Tuonne vielä tutkimaan tuota luolaa. Vielä. Vielä ei lähdetä tutkimaan. Tämä on mahtava homma. Tähän kohtaa tehdään vaikka talo. Ja sitten me voitaisiin tehdä niin kuin tähän vaikka nuo viljat. Saadaan nuo vähän hieman ruokaakin tuossa. Tähän pistää pi, joo. Tästä on vähän siemeniä täältä jostain. Noin, tästä näin. Pikkusen siemeniä. Ja sitten tehdään kuokka. Tehdään noin. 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 Tehdään kuokka tuosta noin. Sitten tehdään hakku. Sitten kirves. Sitten tehdään miakka. Noin. Ja. Sitten lisää keppejä. Ja sitten tarvitaan lapio tuosta. Ja sitten muutat soihdut. Noin. No niin, ja sitten tänne saadaan nämä. Noin. No niin. Ja saadaan näin. Noin ja tuohon.
Tää me saadaan sitten vähän viljaa istutettua, saadaan vähän tämä ruokajuttu tästä. Ja sitten meidän pitäisi saada. Tehdään tuo on nyt arkku. Yksi arkku tuosta. Tuohon. Nämä tänne. Noin. Ja tuo tuonne. Tuo tuonne. Noin. Ja. Tähän tehdään sitten ihan tämmönen pikkuunen. Alku. Näin. Näin. Noi. Noi. Tää on vähän nyt niinku niin ja näin. Tämä homma pii. On, on, on. Tää ei nyt oikein luonnistuppi. Ah, nyt tosta hieman. Vois mennä tuonne vähän luolaan. Tässä. Vaikka mä näen kyllä paljon on mitään. Puolustukseen tai mitään noita ruokaakaan ei ole, mutta nyt on ainakin arkussa nuo tavarat. Ja sitten tämä soittuja. Soittuja, soittuja, soittuja. Kamuille jakaa. Ah, täällä on rautaa. Mainiota, mainiota. Ihan hyvä juttu. Soihtuja tänne. Vähän useampi soihtu. Joo, Noin. Joo. Tuoho. Niin. Tää on hiiltä. Mainiota. Okei, annun pikuja sitten. No niin, eli lähdetään nyt sitä hakkaamaan tätä hiiltä tästä. Nyt aikamme kuluksi. Kun tuo yöluutta laskeutuu, eli aurinko nousi. Yö laskeutuu ja aamu sarastaa, eli kuu laskeutuu ja aurinko nousee. Aikaa ennen kuin niin tapahtuu, koska äsken vasta kuu oli nousemassa. Ja. Katsotaan tästä vähän hiiltä. Tästä näin. Noin. Voisi vähän nopeuttaa siihen, kun taas palataan tuonne maapinnalle. Nopeuttaa nämä resurssien pakkaamiset ja tätä rataa. Palataan pian takaisin.
Niin, tervetuloa takaisin. Tuossa vähän kaiveltiin ja niin kuin näkyy, me peluttiin vähän videota ja sitten mitäs nyt sitten vähän hakata puuta tuolta. Pikkuisen. Ja no viljat ei vielä kasvanut yhtään mihinkään suuntaan, mutta joo. Mutta noin. Pitäis vähän Niin. Ei saatu kyllä paljon jotain väkiseittejäkään, koska saada siitä sitten sänky väkiseiteistä. Koska yksi villablokki vaatii 4 väkiseittiä. Ja sänky menee 3 villablokkia. Elikkä me tarvitaan 12 väkiseittiä yhtä sänkyä varten. Että ei ainakaan varmaan hetken aikaan tulla tässä nukkumaan tässä sarjassa. Joo, jos ei sitten löydetä kylää ja sieltä saada senkyä pöllittyä. Joo. Tuosta saadaan kumminkin ruokamyrkytys. Joo. Saadaan kumminkin vähän HP:ta tuosta täyteen, vaikka ruokamyrkytys saatiinkin. Joo. Musta se on aika mä joo. Tää meinaa tehdä plekkarilla kaas Minecraftin sarjaa, jossa te voitte myös pelailla mun kanssa plekkarin nelosella. Tää en oo vielä varma. Moniko haluaisi katsoa sitä ja moniko haluaisi osallistua mukaan pelaamiseen tai niinku Minecraftiin mun kanssa plekkarilla ja plekkarin nelosella. Tämä on varmaan jo, varmaan laitan tuonne hänelle reilis, mihin tämä tarvii. Ehkä se nyt on kumminkin. Joo, mutta sekin on vähän, tää on vähän niinku epävarmaa niinku, koska serveri mä en jaksa ota tekemään, koska siinä on kumminkin sitten se, että niin ylläpitohomma ja sitten että ainakaan läppärillä riitä teho, ainakaan muistikaan. Teho voi riittää, mutta muisti ei riitä ja se edettäisi, että pitäisi pitää tietokonetta päällä melkein koko ajan. Jos tekee serverin. Eli jostain niinku sitä niin netistä sitä. Niin serveriä tai sitä ajoa. Aineesti selitettynä, mutta mutta joo. Ja sitten joutuis niinku serverin teosaika tai ylläpitämisessä hommaa niinku kumminkin. Että siinä joutuis kumminkin vähän niinku koodailemaan. Mutta aina kun tulis päivityksiä, niin joo. Mitä sellaista? Tässä on rakentelee vähän taloa ja joo, palaillaan sitten seuraavalla kerrallaan takaisin sitten tähän videon pariin. Siihen on, näissä mulla on varmaan noin jo vähän niinku rakennettuna. Varmaan tää ensimmäinen talo pystyssä silloin jo. Joten, joo. No,
että kommentoikaa ja pekuttakaa, mitä pidätte. Ja jos tässä on mahdollisimman paljon tykkäyksiä nopeastikin, niin tämä video, niin seuraava jakso tulisi sitten aika piankin. Ja on tätä tosin Salla, eli Saltsu sanoo, että se on moi, moi.